isometsä ottaisiin vähän erilaista ratkaisuuden tieltä, se voi olla ylikuuman tyyppisesti pyörittää omaa tekstillä pöytää. Tässä ainut huono puoli on se, että nyt kalja voi merkittyä tämän punaisen kiitoon valkoiseen, jolloin karilla on niin sanottu reikässä ja Sami joutuu sen poistamaan. Toinen on se, että kari tästä pienellä alueella värillä 6 pistettä punainen keskellä ja sitten jää vaan pallon keskellä. Ja punaista kulmaa voi lyödä, mutta se on kyllä vaikea. Kyllä saa menee bussi. Huomioitusti tehty. Joo, pyörii siihen hienosti pistepunaiselle. Nyt on sellainen tilanne, että mikäli Sami lähtee tämän pistepunaiseen, niin se menee ohi. Tai muuta vastaava. Kalille on käsipallolta pistepunaisen kulman alle. Se on semmoinen, mitä ei nyt hirveän monesti kellekään jäädetä. Mutta toisaalta hyvä punainen tästä 16 pistettä tehty, josta menee. Naati 25-2. Eli on tässä paikka mennä. Niin. Kyllä se menee bussiin. 16 pistettä tehty. Nyt tekisin väkisin voi tulla nakki. Kun sä taisi tänne vähän ohjaa tuonne toiseen punaiseen. Päivä pussiin, tästä tulee asetus. Asetus, mutta kiltä ne jääkö perille. Tässä on parilla mahdollisuus lähteä pelämään. Rakkaisen vaikka aikakulma. Ottaa se itselle pelialle.
tyhjää pöytää tuijotetaan. Sitten kysytään Vaasalle tunturipelien perin piste. Vaasalle on tiekan pelin 64 rankkareissa ja toinen meni Vaasalle 60-1. Tuomokselta erittäin hieno luikko. Piste sieltä kotiin, käsipallo myös. Nyt se on sitten pallo kulmapussilla, joka kannattaa ehkä pitää kuitenkin pöydällä, jolloin siitä saa sitten sen kohdepallon, mikäli sikäli se päätä tai vaan nyt tulee. Ei lähtisi lyömään sitä reippalloa. Kai saattiin ja Kari lähtee tekemään sitä kulmaa lyömään. Tämäkin pallo, kun se menee, on 27 pistettä päällä. Jos ei mene, niin 21 ja Kari on 16 päällä. Jos ei mene, niin nyt on saanut paikka. Mennään tänne johtokaakkuun. Tuo kulmo on keskellä pöytää keltaisen päälle. Joo, sit kai sieltä Sami lähtee siitä lyömään ja ilmeisestikin keskeisi jo päälle. Joo, siihen keskeisi päälle hänen pelaan. Sinne pussiin. Meillä on sitten paljon vaihtoehtoja, että on kai se pullo muuten varmaan keskeä. Ei valitettavasti onnistu, ellei nyt sitten näy. Mutta siellä on sitten tulospalvelu puoli, nyt kaikkien pelien tulokset yhdellä hetkellä. Eli sieltä kannattaa käydä väijymässä. Nyt on mielenkiintoinen nyt. Nyt pitää sen taas keltaista itsellä, mutta se käy vähän toisinpäin. Eli on tuolla kulmahaviassa ihan ilmanen keltainen. Jos se menee, niin sitten paljon tulossa. Eli nyt on kaikilla kyllä. Jos tää keltainen menee, niin no nyt ei ihan kyllä mene pussiin. Aika mielenkiintoinen erä menossa. Tää on niinku semmoista niinku asemasotaa, että yritetään sieltä täältä, mutta kuitenkin lyödään silleen, että jos ei mene tyyppisesti safety,
Ja sit tota on siirrelty oman paljon ja nyt tulee kyllä Samilta. No, oli se sen verran kova. Näytti hetkeä, että jää tuohon ihan kesken pussille oma. On se vieläkin sinne alla ja mielenkiintoinen siirto sinällään, että antaa tavallaan niin kaverille paikan hyökätä ilmaisiksi. Mutta miksei? Ei ole helppo olla missään nimessä. Sami lähti yrittää Kaisaa keskelle siitä ja se nyt ei mene. Ja nyt sitten on Karilaisen paikka lähteä karkuun. Eli nyt on puhdas kulmareijässä. Se on niin melkein lävässä, eli puhaltamalla menee. Ja sitten toinen, tuo keltainen, ei sekään vaikea ole. Se on aika hyvin siellä kulmalla. Korjasi Samilla paikka mennä karkuun. Eli nyt on tilanne se, että no, näköjään lyö punaista. Itse ehkä jopa olisin menossa tuohon Kaisan päälle. Lähtee lämään punaisen hiilisellä ja tiputtaa omaan siihen keltaiselle. Kolme tehty taulussa 22 pistettä. Näköjään jumissa koitetaan vähän korjailla. Samalla sellaista, eli punainen meni tuonne pussille. Sitten Sami teki kolme ja nyt Sami löi keltaisen, se on 9 pistettä. Cara,
sen punaiselle vain kuin pistettä. Vai vai. Se on edelleen alkulma. Lisäksi nyt ollaan se toinen pallo ehkä kentäinen kulma. Se on nukki. Se on myös valkoimuksella. Sieltä mä lähtee valkoimuksella nostaa omalta keskelle pöytään. Mutta en tiedä, ei kannata tätä punaista. Valkoinen hyvin kolme, jos ei sitä tarvita. Oikein se kaikki. Sitten hiipaa. Siirtyy se valkoiselle. Katsotaan millä toi päätä on keskellä. Mutta nyt tuli se ihan, mitä kaikista voi tehdä. Hyvästä valkoista ja kumma hakea sitä sen ohi. Se on niin kuin pahinta, mitä voi tehdä tässä. Ja mieluun, mitä tulee vaikka punaista ohi tai keltaista ohi. Älä nosta sitä kaveri pois sieltä pussilta, minkä lisää vuoroja, että se menee. No niin, nyt karkkuna ottaa sitten op-taulun tähän väliin. Näin ollaan niin sanotusti jumppaisessa S-pelissä. Mennään taas katsoa paljon niiltä pyramidiin, kun on se tyhjättää kuota. Se on edelleen kovin kuin eli vääntö käynnissä. Ja kopone on siellä johdossa 4-1. Tuu tarvitse kaikki nämä pallot, kopone on pistettä. Pyöritään siellä keskiomaan, ja se ei mene. Oma tois päädys, mutta toi toinen palko, mitä hän löi, niin meni tuon kulmapussille, ja Makelle riittää yksi pallo. Finaali. Eli tää voi hyvinkin katkittaa pelittää. Ei hän vielä sen näkynyt, se kohdettu lähti omaisuusvallia omaa palloa kulmaan. Nyt alkaa tupelet aikaa, että pussia toisi sille pöytään päälle. Paassa mennään taas heti, kun kartusen saa tulee pois sieltä tauolta. Ei lähde täälle. No nyt on matella paikka. Nyt äidin tulee keskiluikasta oman pussiin. Nyt on kulmaluikka vasen kätiselle. Nyt kannat matkeen kyllä. Vaan lähtee löymään tuon keskipalloa. Vai hyökyy vasemmalla täältä? Ei hyökyy keskelle. Ei siellä lähdetä. On niin paikka, että ei tuota saa missata enää tässä kohtaa. Kyllä paljon ohi. Ja pitää tuppipelit ja mukana niin sanotusti. No niin, sit tota... Nyt sinne kaisi pöydät taksi. Siellä taas tota... Katsomme tullut takaisin tauolta. Ja katsotaan katsomisen ratkaisu. Lähtee kun ilmoitteeksi lyömään pisteen kanssa S-vaan jälkeen tuolla kummaa oikeassa. Karjuri alusta. Ja ei mene. Nousee Savilla pois sieltä. Sitten tiltainen alla keskellä. Savilla pisteitä 37, 27. Siinä menee kuitenkin 12 pistettä. Eli nyt katsotaan 49 pistettä taulussa. Ei juurikaan minkään näistä pussituspalloa, ettei sen paremmin erittäin hyvä keltainen pallo kulma. Eli sitä ei voi jättää. Me voidaan kyytiä, tai katsotaan omaa tuo linja. Niin, taisi olla kolme vaihtoehtoa seuraa kaisupäin mallia. Se on niska lenkkiä. Ja monta erää. Tosiaan 49-27 edellä. Eli yhden puolen päässä. Julkisesti sanottuna on taskalla. Voit vaikka matkaa tarvittuna.
parempi siitä omalla pallolla ja palataan vastustamaan. Pelle,